Mä esittelen nyt meidän uusia intialaisia käsin kaiverrettuja puuleimasimia. Mä oon painanut tässä nyt kankaalle tällä leimasimella käyttäen Simply Screen kangasvärejä. Nämä Simply Screen kangasvärit on hyvät tämän leimasimen kanssa sen takia, kun ne on ehkä vähän tavallista hienojakoisempia kangasvärejä. Ne levittyy hyvin tuohon leimasimen pinnalle ja sitten kun kankaalla ne on, niin ne imeytyy hyvin siihen kankaalle eikä jätä sellaista kovaa kalvoa siihen. Ne on oikein hyvät tässä kankaan painannassa ja niillä pystyy myös painamaan puulle, kartongille tai tässä kun mä harjoittelin vähän tuota kankaalle painamista, niin otin ensin tähän paperille, niin tässäkin tuli aika kiva jälki ja pysyy hyvin siinä paperilla. Mutta paras tulos tulee ehkä näille sileille kankaille. Esimerkiksi teepaitoihin, tyynyliinoihin ja farkkuihinkin niitä voi käyttää. Nämä on vesiliukoisia nämä kangasvärit ja niitä pystyy sekoittamaan keskenään. Tosin tästä valikoimasta löytyy aika paljon värejä jo itsessään, mukaan lukien nämä metallivärit. Ja tämän kankaan tulisi syytä olla puuvillaa tai puuvillasekoitetta ja se kannattaa pestä ensin, ennen kuin ryhtyy leimaamaan. Pesee ilman huuhteluainetta, niin tulee paras mahdollinen tulos. Eli kun tuohon kankaalle ryhtyy leimaamaan, niin otetaan vähän sitä kangasväriä tuohon lautasen reunalle, josta sitten tämmöisen meikkisienen tai muun tuputtimen avulla otetaan sitä väriä ja tuputetaan siihen leimasimen pinnalle. Ja jos haluaa tommosen monivärisen niin kuin mä olin tehnyt, niin laittaa sitten 2 väriä kerralla siihen leimasimelle. Saa olla aika vahvasti sitä väriä. Näissä leimasimissa on aika syvät nuo urat, eli se ei hirveästi haittaa, jos sinne menee. Leimasin pitää vaan muistaa sitten puhistaa kunnolla jälkeenpäin. Jos on joku tämmönen vaate, niin kannattaa muistaa, että tänne väliin kannattaa laittaa joku sanomalehti tai semmoinen, että se alla oleva kangas ei värjäänny. Ja sitten vaan leimaamaan.